Varmasti lähtee, jos paikka annetaan, niin
se menee sieltä siunaantuu ja tässä loppuun otetaan kolmosen haltuun, mutta ikävä kyllä vielä edelleenkin tuonne sisällöön. Tuonne Raivettonin Estakorppi välieriin. 29. Kuomas Sire ja Lollaisen Eruvaa, RR Kirjaa TV. Sitten Suomi-Joukkueen puheenjohtaja Vähän aikaa aina kestää.
pakko sieltä, kun läpi kovaa kovaa määntöä, niin Virtu tulee sieltä kaikessa rauhassa. Santi Saarela ottaa ja Niinivirta kylki edellä maaliin ja toinen suoran välierän paikallunasta ja on tästä. Ottaa parhaan lähdön kakkosena Jarno Korpela vai Timo Suomalä. Korpelakin karkuu ja pitäisi edellä nyt jotakin kulkuhäikkää. Aina välillä kuutti loppuu ja kyyti täysin. Siellä asfaltti on kyyti kultaa. Jäädä tuonne Virtanen Harri ottaa kyllit
Mm-hmm.
sitä ollut. Joo, sitä kun joku siihen. Eikö se loukkaan, kun se yksi kerran tuli ovi? Joo. Hokkeli Tuomas taiteilee kärjessä. Sieltä tulee kuoleva ja nyt myös se, sieltä vaihtaa alkaa olla kuten
tullaan kyllä niin panteella tätä lähtöä, että on loksat pois, eli Laineen Artsi ja Antti Mätinki tästä jatkavat. Tosiaan Jarno Laine, tolkoinen lippu, kyllä törmääminen. Tullaan aika leviä linjaa ja sitten siinä ai, nyt tulee pahassa kulmassa Virtanen tuohon. Thank you.
Miikka Tamminen lähtöpuolella jatkoille. Näin myös kuvat, että mitä sitten tapahtuu tuossa. Markus Latvalle tulee. Ja nähdäkseni Latva meni jatkoon tuossa, eli Maanala. Oho, Hockertan näin huonon lähdön ja kärkeen menee. Yeah.
Santti Saarela. Tämä toimii ihan hyvin.
kuinka pitkä menee nyt se? 5-takkinen. A-finaaliin. Saku. C-finaaliin. Henkilä ja Oma. Parhaat ja sieltä irtoa. Pekka Valla. Muuan ja Vaken Kokoe. Kuka takaa. Thank you.